Minä tunnen läheiseni tilanteen ja kannan huolta hänen hyvinvoinnistaan. Tuen läheiseni hoidon ja palveluiden suunnittelua ammattilaisten kanssa. Osallistumalla voin vaikuttaa siihen, että hänen toiveet ja tarpeet tulee kuulluksi. Haluan, että mun läheinen saa hoidot ja palvelut, jotka perustuu parhaaseen tutkittuun tietoon. Turvallisuus on tekoja. Turvallinen hoito ja palvelut luodaan ja niitä kehitetään yhdessä.